Mitäs täältä löytyy? No ensinnäkin eilisen takosysteemin jäämät, kun en jaksanut syödä kaikkea. Ja sitten täällä on jokunen sipuli ja jokunen peruna. Jos niistä tehtäisiin jotain, öljyäkin onneksi on. Ja kaupasta pari siikaletta tuommoista paistia. Sitten vähän sinoppijauhetta ja lihaliemikuutioita. Sitten varmaan tarvitaan mustapippuria. Vähän öljyä pohjalle. No onks tää nyt oikeesti mun paras veitsi tässä osoitteessa?